Mulla on yli 20 vuoden päihdehistoria, 17 vuoden asunnottomuus ja 16 vuoden vankilakierre. Nyt opiskelen ensimmäistä kertaa elämässäni itselleni ammattia. Mä oon tullut isäksi tuossa vuosia 2 kuukautta sitten. Haluaisin turvata lapselleni hyvän elämän, missä ei tarvitse tuntea köyhyyttä eikä ulkopuolisuutta. Kun ihminen kohdataan ihmisenä eikä niin kuin öljyluokan kansalaisena, niin se voi vaikuttaa niin kuin ihmisen toipumiseen ja muutokseen suuresti. Mä oon niin sanottu toivoton tapaus, mutta toivottomia tapauksia ei ole olemassa. Tässä on oiva esimerkki siitä. Jos sosiaaliturvaa leikataan, niin se tulee näkymään sitten myöhempänä vaiheessa meidän nuorisorikollisuuden ja rikollisuuden piirissä, koska ihmisillä ei ole varaa ostaa ruokaa, niin sitten he lähtevät omin käsin hakemaan sitä.